No mutta oikein hyvää päivää just sulle, ja tänään sitten olisi vuorossa testivirto, elikkä mä sain Honor Suomelta testiin Honor View 20 puhelimeen. Se on tässä näin, ja totta kai ekana avataan itse puhelinlaatikko ja katsotaan, että mitä se on oikein syönyt, elikkä tästä lähteepi pikkuhiljaa auki, ja kuten näette, tässä on se itse puhelin sitten. Ja tosissaankin, tää puhelin on varsinkin täältä takaa mun mielestä todella kaunis, siis oikeesti. Ihan valehtelematta, ainakin mun mielestä, ihan törkeen siisti. Kun katsoo tietysti kuvakulmasta, tossa on niinku tollasia V-kirjaimia, koska tää on Honor View 20, eli se niinku V edustaa View-sanaa ilmeisestikin tässä puhelimessa. Ja kun se niinku oikeassa valaistuksessa näkee, niin tää puhelin... Kyllä mä ainakin tykkään tästä designista. Totta kai ulkonäkö on mielipideasia. Ja vaikka totta kai puhelin on pääasia tässä, niin tsekataan myöskin, että mitä muuta tää laatikosta löytyy. Eli puhelin pistetään tuohon sivun toistaiseksi, ja sitten otetaan tästä toi kansi pois. Täältä löytyy tää perus, millä saa SIM-kortin, että auki sen paikan, joo. Sitten meiltä löytyy laturia, ja näin. Ja ei ilmeisesti muuta, eli aika perinteinen paketti, eli laturi, itse puhelin ja toi SIM-kortin avaaja, ellei täällä sitten ole enää mitään muuta. Joo, ei, eli se boksi oli siinä. Eli kaikki tarpeellinen kuitenkin tuli mukana, eli puhelin on totta kai, niin kuin sanoinkin, se pääasia tässä näin. Ja mahtaako tässä olla akkua valmiiksi, tsekataan se, eli mä uskoisin kyllä, että tää lähtee tästä käynnistymään, kunhan vaan niin painaa virta näppäintä. Ja joo, kyllähän se herää niin kuin näette henkiin pikkuhiljaa. No siitä sitten, kun sain puhelimen käyntiin, mä päätin mennä ulos, miettikää snipuks ulkona. Wow, aika spessua. Ja tässä te näette editoimattomia kuvia, mitkä on otettu tällä kyseisellä puhelimella. Ja tästä löytyykin 48 megapikselin kamera takaa sekä myöskin mukava 24 megapikselin kamera edestä. Et silleen kyllä hyvät kamerat löytyy edestä sekä takaa myöskin. Ja tässä sitten pari kuvaa tosissaankin, mitä mä tällä kameralla napsein tässä, kun kävin pikkusen ulkona tuulettumassa. Ja tähän väliin haluan painottaa, että hei, mä en hyvä valokuvaaja missään nimessä, mutta silti kun noin kuvat on hyvälaatuisia. Että mä vaan otin puhelimen käteen, menin puistoon, napsein kuvia, naps. Tässä oli lopputulos sitten. Että ainakin mun mielestä hyvälaatuisia kuvia, mikä on teidän MP, pistäkää ihmeessä kommenttia. Ja hetkonen, sun paita vaihtui snipuks. Aivan totta, nimittäin, niin vaihtui myöskin päivä. Eli nyt mä oon testannut tätä puhelinta muutaman päivän, ja on valmis kertoon, että mikä mun mielestä tässä puhelimessa oli hyvää, ja mikä taas ei niin hyvää välttämättä. Ja lähdetään liikkeelle akusta, eli tässä puhelimessa on 4000 mAh akkua, sama suomeksi. No, mun käytös tää puhelin kesti, kun käytti oikein paljon, niin kun se oli koko Instagramia, Twitteriä, vastaavia juttuja, niin tää kesti siltikin helposti vuorokauden. Ja mun mielestä jo se on hyvä, että jos kestää ahkerassa käytössä vuorokauden ja ylikin, niin se riittää mulle. Mutta jos käytää tavallaan niin kuin normisti puhelta, eli välillä soittelee, käyttää ehkä jotain sovelluksia, Instagramia, Whatsappia, Tubea, jne, niin tää kyllä kestää siinä käytössä kaksikin päivä, uskaltaisin väittää. Että oikein ahkerassa käytössä pikkusen yli päivän, normikäytös, mikä on normikäytös, mutta siis kuitenkin tää kestää helposti kaksi päivää. Akun kesto on mun mielestä ainakin hyvällä tasolla, että päivän ahkerassa käytössä erittäin bueno. Mitä tulee näytön avaamistekniikoihin, niin tästä löytyy totta kai normi PIN-koodi, mutta myöskin sekä sormenjälkitunniste, se on tossa takana, tosta löytyy, se on tosi nopea, eli tää on nyt kiinni, tosta vaan sormi tonne taakse ja bang, se on niinku suoraan auki. Tosi nopea, mutta tässä on myöskin kasvojen tunnistus, eli taas sama homma, puhelin on suljettuna, sitten vaan katse kohti kameraa ja pitää vaan liuuttaa tosta enää auki. Tosi nopea toikin, eli molemmat löytyy, jos haluaa niitä käyttää. Ja totta kai ne saa myöskin pois päältä, jos haluaa, mutta mä en oikein itse halua, joten ne on mulla päällä, sen takia molemmat käytössä. Molemmat toimii nopeasti, ei valitettavaa siinä. No miten sitten itse näyttö? Näyttö on iso, kuten ehkä huomaattekin, mun käsi. Ja mikä kovinkaan, niin se on aika sellainen niin kuin normikokoinen, mikä jättiläismäinen kuitenkaan käpälä, mutta siltikin ainakin mulla. Ei mitään probleemaa hallita tätä yhdellä kädelläkään, että niin kun kaikki toimii fine, mutta jos on joku oikein pieni käsi, niin sitten mä en tiedä, onko tää pikkusen liian iso puhelin. Se riippuu vähän kädenkin koosta, että ei ole mikään pikkunäyttö kuitenkaan kyseessä. Et itse näyttö on 6,4 tuumaa suuri, ja se on aika suuri oikeesti, että niinku mukavan kokoinen näyttö mun mielestä. Et jos tykkää isosta näytöistä, tää näyttö on erittäin hyvä. Näytön resoluutio on 2310x1080 pikseliä, ja ainakin mun mielestä hyvin tarkka näyttö. No mut hei,
Mä oon pelkästään kehunut tätä puhelinta. Hyvä kamera mun mielestä, hyvä näyttö, isokokoinen puhelin, kauniski vielä. Mutta onko tässä mitään huonoa oikeastaan? No pari juttua, mistä mä haluan myöskin puhua tähän loppuun. Elikkä probleema numero 1 on kaiuttimet, oikeastaan kaiutin. Eli tässä puhelimessa on yksi kaiutin täällä alla tässä oikealla puolella. No itse kaiutin on ihan hyvän kuuloinen. Siinä ei ole mitään vikaa siinä niin kuin äänen toiston laadusta tai mitään niin kuin siinä mielessä. Mut mikä sitten on se probleema? No tämän kaiuttimen sijainti. Nimittäin tässä nyt esimerkkiin, kun mä koitan tubesta kuunnella musiikkia tällä puhelimella. Eli tosissaan hyvin helposti ja täysin vahingossa, jos ei ole tarkkaavainen, peittää vahingossa sormillansa tämän kaiuttimen. Ainakin mulla kävi usein, että kun mä pelasin tai kuuntelin musiikkia ilman kuulokkeita, niin mä peitin vahingossa sormellani tämän kaiuttimen. Totta kai kun sen peittää vahingossa, niin sitä äänenlaatu on vähän mitä on. Eli kaiutin sinänsä on ihan hyvän kuuloinen, ei probleemaa siinä. Mutta kaiuttimen sijainti ja se, että niitä on vain yksi, on pieni probleema, jos sä et käytä aina kuulokkeita. Totta kai sun kuulokkeet käytössä aina, niin sitten ei mikään ongelma, mutta muuten. Toi on pieni miinus kuitenkin mun papereissa ainakin. Ja sitten pieni miinus numero 2, eli vaikka mä sanoinkin aikaisemmin, että tässä puhelimessa tuli kaikki mukana, mitä tarvitseekin, niin kuin tuli itse puhelin ja laturi, that's it, niin siltikö olisi mukava, että olisi mukana myöskin kuulokkeet. Ja joo, mulla ja varmaan monilla myöskin teillä on niin kuin valmiiksi kuulokkeet, ei probleemaa sinänsä, mutta silti olisi kiva pikku lisä, jos ne kuulokkeet olisi paketissa mukana, koska miksipäs ei. Että ehkä joillekin ongelma, mulla henkilökohtaisesti ei sinänsä, mutta ajattelen vain kuluttajan näkökulmaa ylipäätänsäkin, niin kuulokkeet olisi kiva pieni lisä, mikä kuitenkin joistain puhelimista löytyy ihan niin kuin valmiiksikin paketista. Ja tämä viimeinen tavallaan miinuskohta on hyvin hyvin pieni miinus, elikkä tässä puhelimessa on aika paljon valmiiksi asennettuja softia, joiden tarpeellisuus on mielestäni vähän niin ja näin joidenkin kohdalla ainakin, mutta sit taas hei, ne voi poistaa nopeasti, ei iso juttu missään nimessä. Mutta kaiken kaikkiaan kuitenkin tämä puhelin on musta erittäin hyvä pakkaus suhteessa hintaansa, että tässä on hyvä näyttö, tää on iso näyttö, mikä on mun mielestä plussaa, vaan iso puhelin, jee. Niin kuin mä sanoin jo aiemminkin, mun mielestä tämä puhelin on todella upean näköinen, että varsinkin tämä takakuori, wow, mä tykkään todella todella paljon, plus akun kesto on vähintäänkin riittävä, että pärjää helposti se minimissään päivän, ja se riittää mulle kuitenkin oikein hyvin. Ja hei, tää puhelin ylipäätään on todella niin kuin hyvä pakkaus, vähän kaikkea löytyy. Pari miinusta, mutta ei niin isoja miinuksia kuitenkaan, että pystyy elämään niittenkin kanssa, että niin jos kuulokkeet puuttuu, niin ei se kuitenkaan mulle mikään semmoinen niin liian iso juttu. Tai pari ylimääräistä softaa valmiiksi asennettuna, ei se nyt liikaa haittaa, mutta kuitenkin pikku miinuksia siellä täällä löytyy. Mä jätän videon kuvaukseen linkin Honorin sivuille, mistä löytyy lisää info tähän puhelimeen liittyen. Jos kiinnostaa speksit sun muut vielä tarkemmin, tsekkaa sekin myös ihmeessä. Mutta eiköhän tää video ollut nyt tästä tällä kertaa, että hei, kiitokset Honorille, että pääsin testaamaan puhelinta. Tykkäsi ja hei, jos pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tämän videon tykkäys. Tilaa kanava tosta alta. Jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi video siihen asti. Se ois moro!